Hei, hei Oskui. Mulla ei ollut letti niin hyvin kuin sulla yleensä aina. Mä laitan kypärän päälle. Jukka Jalonen on tykännyt pyörittää Suomen puolustusta 8 pakin rotaatiolla. Tänä vuonna on ollut ongelmia raitin pakkien ylitarjonnassa, mutta tähän turnaukseen lähdetään klassisella 4 leftin ja 4 raitin kompolla. Kokonaisuudessaan pakisto on jakautunut niin, että oikealta puolelta löytyy enemmän taitoa ja vasemmalla painaa jyräosasto. Miten oma fiilis, onko pitua reisissä? Pitua on reisissä, että tänne ollaan viimeksi käyty pumppaamassa rautaa, että saa ajan pitua sitten, kun pelit alkaa. Kaikkinensa Suomen vahvuus on aina ollut myös hyvin puolustavat hyökkääjät. Tässäkin turnauksessa mukana on Valtteri Vilppulan ja Leo Komarovin tapaisia spesialisteja. Komarov imi oppia NHL:stä 7 vuotta ennen kuin palasi nyt takaisin Venäjälle. NHL on paljon taktisempi, että paljon videoita ja tuommoista, mutta sitten taas silloin kun mä pelasin KHL:ssä 8 vuotta sitten, niin on se muuttunut, että nyt puolustetaan paljon paremmin ja taktiset jutut on tullut ja muutenkin niin kuin se kehittyy, mutta on siinä pieni ero vielä. Miten, onko se vauhti vai taito suurempi ero? No, mä sanoisin varmaan pelitilanteet, että mitä se nyt ottaa sitten taas. Taito kyllä venäläisillä on, mutta toi, kaikki nuo pelitilanteet, että miten ne käydään läpi videot tarkasti tuolla NHL:ssä ja kaikki tietää, mitä tehdään, että se on varmaan se suurin. Yhtenäisyys on aina ollut Suomen valttina ja se näkyy kaukalossa etenkin puolustussuuntaan. Nämä koronakisat vahvistavat sitä puolta, kun asiat oikein ottaa. No varmasti just sillä lailla paljon eristäytyneempää hommaa ja ei oikeastaan muuta kuin tämä halli ja sitten sen Suomitalon väli siinä, että missä liikutaan, mutta ei mitään, saa ja olla ainakin joukkueena yhdessä paljon ja touhuta tässä, niin kyllähän tähänkin maailmantilanteeseen on tottunut jo. Hienoja tunnelmia.